Tervetuloa kanavalle ja tervetuloa uuden videon pariin. Nyt mä oon Maskussa, takana näkyy paljon peltoa, mutta se ei ole aihe minkä takia mä täällä oon, vaan tuolla takana. Täällä on Härmälän rotko. Ja toi rotko on syvimmillään yli 20 metriä syvä. Ja siellä pitäisi olla luolia. Tossa on jo tommosta vähän mihin pääsee lipan alle ja muuta. Mutta lähdetään nyt yhdessä tutkiin ja kattoon, että mitä kaikkea täältä löytyy ja millainen rotko täältä lopulta löytyy. Heti alkuun löytyy tämmönen pieni infotaulu, missä tästä kerrotaan. Parkkipaikka on tuolla, niin me seisotaan suurin piirtein tossa. Itse rotko löytyy sitten tuolta. Tossa on näin merkitty ilmeisesti vihreällä kulkureittejä, miten pääsee. Tuolla jo tonnempana näkyy yhdet portaat, mitkä meni jollekin pienelle luolan suulle. Siinä tietysti käydään katsomassa ja niin poispäin. Eli syvimmillään 20 metriä, pituutta 35 metriä. Mut ei muuta kuin tutkimusmatkailu alkaa nyt. Katsotaan ensimmäiseksi vähän tuohon kalliolipan alle. Mitä täältä löytyy, ja tosta näkyy ensimmäinen rakoki. Tää taitaa olla muuten se itse rotko, mikä tästä niinku nimenomaan aukee tonne. Kyllä. Tossa on niinku tollanen aivan mieletön osa tota kallioa lohjennut ja valunut niinku tonne vasemmalle päin vähän matkaa. Mut tosta me ilmeisesti päästään käveleen tuo rotkon pohjalla tonne päin. Mennään sinne vaikka ihan eka. No niin, eiköhän lähetä kapuamaan. Mä otin droneenkin mukaan, mä ajattelin, että olisi ollut hieno lentää tosta välistä tuolla vähän ylempänä dronella. Mut katsotaan sitä tonne Vilmin loppuun sitten, jos se onnistuu. Täällä on nimittäin lähes 10 metriä sekunnissa tuulta. Ja tossa just oli uutista, että Ruotsin laivakki oli vähän ollut ongelmissa, kun oli hyllyjä kaatunut ja astioita tippunut ja tavaroita lennellyt. Niin sellaista meininkiä. Nyt tuli jotain viestiä, meikä kattoo sen ja jatketaan kuvaamista sitten. No niin, ei ollut viesti, jota odotin, joten jatketaanpa matkaa. Aikalainen kallionrako on. Tää ei oo kovin leveä. Tästä ehkä metrin korkein tai aika jyrkästi tää pohja täällä laskee ylöspäin. Anteeksi, laskee kun nousee ylöspäin. Kurkataan tonne väliin. Joo, siellä on sellaista. Tonne jatkuu. Kurkataan välillä taaksepäin. Tuolta me tultiin. Mä aina välillä pyöräytän tonne taaksepäinkin, niin nähdään miltä näyttää. Täällä ei ole muuten kovin helppo liikkua. Nämä kivenlohkareet on välillä aika korkeita, minkä yli pitää astella. Toivottavasti niitä ei tipu tuolta lisää. Ei kai. Aha. Toi osa on näin irti tosta toisesta vielä. Että tästä menee tommonen väli tonne. Tuosta ei mahu ihmislapsi läpi. Tai sit on todella ohut ihmislapsi. Mut joo, ei tätä pitkin taida dronella uskaltaa lentää. Kyllä täällä semmonen puhuri käy täällä halkeamassa, että... Aha, kattokaa. Mä tulin jo mutkaan sen verran, että tonne ei näykään. Sieltä ollaan tultu. On tää kyllä aikalainen kalliohalkeama. Huhhuh. Sielläkin kasvaa pientä puuta tossa. Joo. Tuleeko täältä tähän mennessä kaikkein hankalin kohta kulkea? No tulee. Ja päästäänkö täältä ees läpi?
Mä jostakin syystä olin siinä käsityksessä, että täältä pääsee läpi, mutta voi olla, ettei pääsekään. Katsotaan mitä täältä löydetään. Välillä kuva varmaan on mihin suuntaan sattuu, kun mä joudun ottaan tukea täältä eri paikoista, että mä pääsen kulkemaan. Ei täältä pääsekään läpi. Me mennään ilmeisesti takaisin tota samaa reittiä. Tuosta kyllä niin menee tonne tommonen halkeama, mutta ei tuolta pääse millään alas. Joo. Tuolla menee tommonen ura, että jos tosta menis tonne, niin en tiedä pääsisikö sieltä. Mut me katsotaan se erikseen sit tuolta toista kautta. Mut tosta mä kiipesin äsken ylös ja siitä mun pitää nyt kiivetä takas alas tai laskeutua takas alas. Tää on tommonen ehkä 1,5 kertaa mun pituuden verran tää korkea tää kohta. Elikkä tuossa kun mä kurkotan just ylös, niin melkein yletyn tonne mihin äsken piti kiivetä. Eli me mennään siis tää railo takaisin tonne päin. Tuolta valuu enemmän vettäkin jostakin kolosta. Mennään tätä rotkoa. On tää kyllä aikamoinen ja hieno halkeama kyllä. Oli kyllä hyvä, että tuli tossa kun tänne päin ajeltiin ja siis Naantaliin päin kun ajeltiin tossa pari päivää sitten, niin ruokailuyhteydessä matkalla tuli katseltua vähän karttakuvaa täältä, niin onneksi sattui teksti Härmälän rotko silmille sieltä. Itse asiassa se taas tälläkin kertaa se oli toi vaimo, kun se huomasi ensin. Mut nyt mä menen tuolta takas ja pistän kamera uudestaan päälle, kun on kiertämässä tonne toiselle puolelle. No niin, nyt meitsi kiertää tätä täällä toisella puolella tonne. Tuossa on toi kallio, minkä takana oli se halkeama. Mut mennään tämmöstä polkua tänne ja katsotaan päästäänkö me tonne päälle jostakin. Ja tuleekohan itse asiassa nämä raput, mistä mä mainitsin aikaisemmin, että näkyy tonne, niin että nää menisi johonkin pieneen luolaan, niin ettei vaan ole sillä, että näistä pääsee nimenomaan ton itse halkeaman toiseen päätyyn. Olisiko sieltä sittenkin päässyt läpi, jos olisi jatkanut matkaa. Tuolla on ne raput. Ei sinnekään mikä ihan helppoa päästä. Mut kyllähän mä yritän sinne kiipeillä. Katsotaan miten tässä käy. Täältä jostakin. Helpompaa tietysti olisiko ottaa sitä kameran pois kädestä. Mut sitten te ette näkis kun mä rymyön tänne ylös. No niin. Aika tuolta kiivettiin. Aikalaista meininkiä. Tai sellaista kikkailua. No tää on niinku, tässä on tämmönen, sanoisinko, jykevä kaide. Ei täältä heti putoo. Joo, mutta tännehän tää tuli. Se sama kepukka nähtiin äsken tossa. Ja tuolta on se halkeama. Tossa me käytiin seisoskelemassa, tai minä, ja sinä pääsit mukaan hetki sitten. Et kyllä sit kun olisi tästä vaan tullut alas, niin olisi päässyt tähän rapuille. Tuo alhaalla näkyy paikan parkkipaikka. Ja tosta alun perin aloitettiin kiipeily. Me pistetään taas kamera kiinni ja nyt mä yritän löytää reitin tonne kallion päälle. No niin, nyt on vähän matkaa päästy kapuamaan. Sielläkin on tollasta tonkaloa. Vähän matkaa päästy kapuamaan ja tästä varmaan näyttäisi ainakin siltä, että tästä menee tonne ylös.
Ja se voi olla, että paljon ei mun äänestä kuulu siinä vaiheessa, kun mä oon tuolla ylhäällä, nimittäin tuuli sen kun voimistuu. Ja tonne päälle, kun ei mikään estä sitä tulemasta, kun se tulee suoraan tuolta mereltä, niin epäilen, että puhuri on aika voimakas. Sieltä nousee aurinko. Jes. Nythän on marraskuun puoliväli ylitetty ja lämpöasteita siis on edelleen lähelle 10 tällä hetkellä, mutta toi tuuli on kyllä kylmän tuntuinen. Ja kun päästään ton näppylän päälle, niin varmaan tuntuu tuuli kyllä mikrofonissakin ja otsalohkossa joka paikassa. Mistäköhän se itse rotko näkyy täältä päältä? Kohtaa se tiedetään. Ja sehän on tuolla. Mut kattokaa. Hieno auringon nousu siellä. Aika korkealle se on ehtinyt. Siellä on meri. Tuolla näkyy, en tiedä näkyykö aurinkoa vasten, niin kirkon torni. Siellä on Naantalin vanha kaupunki. Ja tosiaan tää rotko on kuitenkin Maskun puolella. Mutta et ihan Maskun ja Naantalin rajamailla. Nyt tuulee. No ei tarvi, kyllähän on ne lennät. On semmonen puhuri, huhhuh. Ja kattokaa. Ollaan korkealla. Auto näkyy tuolta rotkoraosta tuolla. Kovin täällä ei uskalla kävellä. Tossa näkyy tuo rotko, minkä pohjalla äsken käveltiin. Ja tää on tosissaan parhaillaan 20 metriä korkea. Tai syvä, miten se ajatteleekin. Mut rotkon seinämät on 20 metriä parhaillaan. Mä kurkatan kameraa tosta tonne yli, niin näette. Tonne se menee. Ja 35 metriä on tää halkeama pitkä. On se aikalainen. Huhhuh, mennään tonne päin. Rupee nenäkin täällä tuulessa vuotaa. Ei kai se haittaa. Vuotako. On kyllä, täytyy sanoa, että voi sellainen marraskuun puolivälin jälkeen olla huonompikin keli täällä Käppäillä. En tiedä, onko yöllä satanut, kun on vettä tollain täällä kallion päällä siellä täällä. Oho, nyt täytyy mennä oikein polville. Tuohon ei uskalla muuta. Se tippuu täysin pystyyn tonne alas. Tosta lähtee toi halkea. Tätä jyrkkää kallioseinämää vaan jatkuu tonne. Niin kuin näette, jos näette aurinkolta. Tästä tippuu aivan pystyyn. Tuolla on se opaskyltti, minkä vierellä oltiin alkuun. Aivan pystysuora. Jos toi rotko on 20 metriä parhaillaan korkeudeltaan, niin tästä on sitten 25-30 metriä ihan pystysuora kallio tonne alas. Elikkä siis ihmetelkö, miksi en mene ihan reunalle seisoskelle. Kurkotellaan taas kameralla tonne, niin näette vähän tätä rotkoa. On se komia. On se hemmetin komia. Ei voi muuta sanoa. Huhhuh. No, mutta kyllä tuulee sillä lailla, että vaikka on lämpöasteita 6-7 astetta, niin tuolla oli se kohta, mistä en mennyt läpi, kun luulin, ettei pääse, mutta sit sieltä löytyikin ne tikkaat. Ja tuossa näyttää olevan se välissä näkynyt halkeama. Ai ei. Hieno on. Käydään tuossa korkeammalla kohtaa vähän kahtelemassa maisemia vielä. Kun kerran tämmöisessä paikassa ollaan, niin täytyyhän näitä tutkia. Hieno mäntykin on siinä. Mahtaako äänestä kuulua mitään, kun tämmönen puhuri tulee? Toivottavasti kuulette jotakin. Oho, ette varmaan kyllä mitään. Mutta ihailkaapa siitä niitä maisemia.
kameran nyt taas vähäksi aikaa pois ja laittelen sitten uudestaan päälle, kun on vähän tuulen suojasemmassa, niin tekin saatatte kuulla paremmin jonnekin. Päätin lähteä päinvastaiselta puolelta alaspäin kiertämään, niin onkohan tää semmonen polku mitä pääsee vai tuleeko täältä vielä jyrkänne vasta? Ei se ainakaan heti ihan loivalta sinne näyttänyt. Tonne me ei lähdetä, mä vaan kurkkasin. Katsotaan miten tää polku täältä, mitä täältä vastaan tulemaan pitää. Kyllä täältä ainakin selvästi ihmiset on kulkenut. Mut joo, en mä lähde tosta alas. Kyllä mä kierrän vähän kauempaa tuolta. Ei muuta kuin lähdetään etsiä uutta reittiä. Palataan kohta. Nyt ainakin löytyi polku, mikä menee loivemmin alas, niin eiköhän täältä päästä. Vaan nyt jo jonkin matkaa tullut alaspäin, niin oletettavaa on, että kauheasti ei ole enää korkeuseroa jäljellä. Tuolta olisi varmaan tullut tähän polku ihan suoraankin. No, ei se mitään. Mennään täällä kohti aurinkoa vähän aikaa ja palataan taas hetken kuluttua asialle niin, että sinäkin oot mukana. Tää reittihän tuli toisen tämmösen hieno, ei todellakaan niin iso kallio Seinämään vierelle tähän, mutta kuitenkin. Tuolla näkyy itse asiassa jotain aitaa vähän. Tuleeko sieltä tontti vasta? Voi olla, mutta tästä lähteekin polku tältä kohtaa tuon oikealle. Niin eiköhän siitä päästä takaisin suunnilleen ainakin alkupisteeseen. Itse rotko on jäänyt jo ihan selvästi tonne pidemmälle, mutta siinä oli sellaista kivikkoa joka kohta tulla alas, että ei kiinnostanut lähteä rämpimään. Mutta mennään nyt tätä pitkin. Kyllä tästä päästä, kun tuolla tie näkyy jo. Alas on reitti löydetty. Tosiaan tuolla päällä mä teille kuvasin tuossa kulmassa. Mutta en mennyt ihan reunaan. Ymmärrätte varmaan, kun tästä katsotte, että miksi. Ja tossahan on sitten toi itse rotkon tai halkeaman pää. Rotkohan se on, kun Härmälän rotko. Rotko, mikä rotko? Mut toi on kyllä, kun toi on ihan kallellaan toi valtava kivenmöykky tossa. Kallella ja vähän luistanut tuolta irti, että miten se sit onkin pysähtynyt siihen eikä ole jatkanut matkaa kauemmas. On kyllä mielettömän kokoinen murikka. Se on enää loppuhöpinän paikka. Siellä näkyy itse rotko hienosti takana. Tuolla noin nousee korkeuksiin. Oli kyllä mahtava paikka ja jos tällä suunnalla liikut, niin tuu ihmeessä sinäkin. On näkemisen arvoinen ehdottomasti ja jos ei jaksa kaukaa kävellä, niin ei tarvi. Tie näkyy tossa. Elikkä parkkipaikka on niin lähellä, että siitä on muutama askel tohon kyltille ja siitä on sitten 10 askelta itse rotkolle. Mutta toivottavasti tykkäsit videosta ja jos et ole vielä pistänyt kanavaa tilaten, niin tee se nyt. Ja me nähdään seuraavalla videolla. Se on moro!